Varsinaissuomalaiselle kuluttajalle näyttäisi kaikista parhaiten maistuvan lohi, kirjolohi ja silakka. Mutta miten me haluamme kalamme syödä? Tuoreena, käyttövalmiina ja mieluusti ruodattomana. Paikallisilta ravintoloilta toivotaan sen lisäksi paikallista kuhaa, särkeä, kampelaa, siikaa ja näin edelleen. Lähikalan käyttö nähdäänkin, että se parantaa paikallista hyvinvointia ja sen lisäksi esimerkiksi särkikalojen poistokalastus tekee ympäristölle hyvää. Paikallisen kalan asemaa pyritään nyt parantamaan tutkimuksen ja kuluttajalähtöisen tuotekehityksen avulla, unohtamatta näitä kotitaloustunteja, mitä kouluissa pidetään. Varsinais-Suomea on pitkään pidetty kalamaakuntana ja toivon todellakin, että se on sitä myös jatkossa.